Tervetuloa pääseestä kaikki. Mun nimi on Greybeard ja tää on mun kallisarvoinen pääsiäismuna. Siis arvatkaa mitä mun kaveri pääsi eilen. Mut kuitenkin mulla on paljon parempi juttu, niinku tää pääsiäismuna. Tää on niin hieno. Ja on mulla yksi toinenkin juttu. Tällainen sormijuttu. Tällainen hieno oranssi. Mutta nyt mennään pääsiäislounaalle. Pat, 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 pat. Oho, nämä tarttui pikkaisen, mutta ei se mitään. Mä ajattelin, että me voitais viedä näitä vähän Peetullekin. Nää on niin maukkaita. Tää on nyt se, jonka mä aion viedä pääsiäispupulle. Katsotaan tykkääkö se. No niin, tässä on nyt tää. Mitä sä nuhkit? Hei, lopeta, älä. Se on mun nokka. Mitä sä teet on nuhkit tuossa? Älä, hei, älä mun selvää. Mitä sä nyt oikeesti vaan? Älä, mitä sä kehtaat? Tähän se putsun. Ja se ei edes syönyt sitä. No, mennään katsomaan pääsiäiskadoja. Ne on varmaan kilttejä. Kattokaa minkälaisen pesän mä löysin tuolta. Mä löysin vielä tällaisen hienon hatun.